että ihan puolueen johtopaikoilla linja vedetty välillä vähän liian pienellä porukalla. Ja sen Antti on luvannut, että entistä enemmän niin se kentän ääni kulkeutuu siihen päätöksentekoon, että se ei mene niin, että me kuullaan olevamme pakkoliitosten kannalla ja sitten joudutaan sitä kunnissa selittää olematta itse oikeastaan ollut millään tavalla osa sitä linjan muodostamista. Niin mä uskon, että tämä muun muassa tulee muuttumaan. Antti Rinne voitti puoluekokouksen äänestyksessä aiemman puheenjohtajan valtiovarainministeri Jutta Urpilaisen ainoastaan 14 äänen erolla. Itä-Suomessa lakkautetaan kesällä noin 200 linja-autovuoroa. Näistä 80 on Pohjois-Savossa. Syynä lakkautukseen on se, että joukkoliikennemäärärahat eivät enää riitä. ELY-keskus olisi tarvinnut noin 2 miljoonaa euroa lisää rahaa, jotta nykyiset reitit olisi voitu säilyttää. ELY-keskuksesta ennustetaan, että jos tilanne ei muutu, tulevaisuudessa joukkoliikenneyhteydet voidaan säilyttää vain suurimpien kuntakeskusten välillä. Metsänomistajia patistetaan vapaaehtoiseen metsien suojeluun. Tänä vuonna Pohjois-Savossa metsänomistajille on jaossa ympäristötukea yhteensä 600 000 euroa. Jatkossa rahamäärä on selvästi pienenemässä. Tällä hetkellä voimassa olevia ympäristötukia on Pohjois-Savossa yli 3000 hehtaarin alueella. Niistä metsäohjelman mukaisia luontokohteita on yli 2000 hehtaaria. Tavoite on kaksinkertaistaa suojelumäärä. Seppo Tikkanen. Markku Komulainen hoitaa aktiivisesti metsiään Lapinlahdella. Komulaisen metsissä on paljon myös ikääntynyttä puusta. Komulainen on tehnyt 4 vuotta sitten ympäristötukisopimuksen 130-vuotisen järvenranta kuusikon rauhoituksista 10 vuoden määräajaksi. Yhteensä suojeluala on 3 hehtaaria. Näin sopimuksen syntyvaiheesta Markku Komulainen. No, oltiin tuossa tuon metsäkeskuksen neuvojan kanssa tarkistamassa noita hirvituhoja. Hirvet söivät vähän painikkata siellä ja sitten tuli puhto, että on tämmöinen rangassa tämmöinen kuusikko. Ja sitten tämä neuvoja sanoi, että olisi mahdollista hakki tähän metsäsuojelun kohteen. No, mitenkä tämä korvauspolitiikka sitten? No, korvaushan tästä on, tässä on laskettu se puustoarvo, mikä on, ja korvaus tullut niin kuin 10 vuoden ajalta, ja se on semmoinen vain jo 1000 euroa per hehtaari. Per vuosi? Kyllä, per vuosi. Eli kokonaispotti on sinne 10 000. Joo, se oli vähän vain jo 10 000 euroa. Tänä vuonna Pohjois-Savossa on jaossa kaikkiaan 600 000 euroa ympäristötukea. Edistämispalveluiden päällikkö Markku Remes, Metsäkeskus Pohjoissa. Näyttää siltä, että jos kysyntä ei vilkastu, niin sitä kaikkea ei saada käytettyä täällä Pohjois-Savossa. Mitä sitten tapahtuu? Tukirahat joudutaan ohjaamaan sitten joko naapurimaakuntiin tai Suomen muille aluyksiköille. Ja tietysti jos hekään ei saa sitä käytettyä, niin sitten se palautuu ministeriin. Ympäristösopimukset tehdään yleensä 10 vuodeksi. Markku Komulaisella on oma sopimus jäljellä 6 vuotta. Näin hän arvioi jatkoa. No kyllä se nyt siltä tuntuu, että sitä kyllä jatketaan, jos vaan nämä ehdot niin säilyy tämmöisenä samanlaisena, niin kyllä sitä jatketaan vielä sitten. Harvalla alueella maksetaan jatkossa korotettua tukea yritysten investoinneille. Heinäkuusta lähtien korotettua tukea voi saada vain Itä- ja Pohjois-Suomessa sekä Salon seutukunnassa. Useat seutukunnat putoavat kokonaan pois korotetun tuen piiristä. Hallitus vahvistaa uudet tukialueet ja tukitasot lopullisesti touko-kesäkuun aikana. Lentopallojoukkue Pielaveden Sampo pelaa jatkossa 1/2 kotipeleistään Siilinjärvellä. Päättyneellä kaudella 4:nneksi sijoittunut joukkue pelaa liigassa ensi kaudella nimellä Sampo. Samalla Sampo keskittää harjoittelunsa Siilinjärven Ahmon koululle. Siirtyminen Siilinjärvelle johtuu siitä, että Sampo haluaa parantaa harjoitusolosuhteitaan. Seura on harjoitellut viime vuodet pääasiassa Kuopiossa, mutta vakituisia harjoitustiloja ei ole ollut saatavilla. Ja lisäuutisia netissä osoitteessa yle.fi/Savo. Ja sitten päivän säätietoihin Marianne kertoo lisää. Monin paikoin sataa edelleen ja huomenna iltapäivästä alkaa sää poutaantua ja on pilvinen. Yöllä alimmillaan lämpötila on tuossa 5 asteen tienoilla, joskin alavilla mailla on hallan vaara. Ja huomenna päivällä päivän ylin lämpötila on 12-16 asteen välillä. Huomiselle luvataan kohtalaista etelätuulta. Näin mennään kotiin. Sunnuntaita ja äitien päivää.
kuunnellaan tätä Viltaria tähän väliin. Kävelen yhteen suuntaan vaan, en koskaan näe. Milloin hän palaa matkaltaan?